Miljardin dollarin kultalasti matkalla rahapajaan. Kaikkien aikojen suurin kultalähetys. Valitan, etten voi tulla mukaansi. Minulla on toinen juttu hoidettavana. Ei se mitään, Clark. Tavataan konttorissa. Miljardeja dollareita karkuteilla. Tämä taitaa olla tehtävä teräsmiehelle. Mies. Thank you.
Herrasmies pelastaa Kultalasta. Herrasmies katosi voitettuaan gangsterin. Yleisö ihmeissään. Outoa. Herrasmies tulee aina, kun tarvitset häntä. En saanut edes mahdollisuutta kiittää häntä.